Lame Duk. Se on virkaan äänestetty toimihenkilö, jonka aika kyseisessä virassa päättyy pian. Tai se on rock, se on punk, se on pop, se on meluisaa. Se on kaikkea sitä, mistä äitisi varoitti. Kaikki alkoi kitaristilaulaja Antin evakosta Nurmosta Pohjanmaalta Espooseen. Yhtyeen nimi oli Lame Duk. Mika otti yhteyttä joskus siinä ennen joulua 2003. Koska mä luulin, että mä oon deitti netissä, mutta mä olin vahingossa muusikoiden netissä ja mä vastasin tähän senssi-ilmoitukseen. Antti löysi projektiin mukaan basisti Mikan muusikoiden.net-palvelun kautta. Ja Mikan vanha koulukaveri Pete oli tunnetusti koulun kovin rumpali, joten hänet pyydettiin kannujen taan. Se punamulta mökki, missä me treenattiin, niin se oli Mikan semmosen friendin vanhempien talon pihalla semmonen vähän ränsistys, semmonen pikkunen mökki. Ja no niin, siellä me äänitettiin meidän eka demo kanssa. 5-6 biisiä äänitettiin tosi aika nopealla tahdilla siellä punamulta mökissä. Pete, meidän rumpali, silloin hoiti äänitykset. Laulettiin jossain Peten vessassa. Tehtiin ihan oikeasti viikossa koko setti. Kolmikon demokappaleet muodostuivat pikkuhiljaa oikeiksi teoksiksi ja ensimmäinen EP Bad Hair Life ilmestyi. Keikkaneitsyyden mentyä ovet suuremmille estradeille aukenivat nopeasti. Paras keikkamuisto oli varmaan tuolla Loviisassa. Siellä oli se oli vanha bordelli jostain tyyliin sota-ajalta. Noi keikat tosiaan, me keikkailtiin vähän siellä sun täällä. Meillä oli niinku parhaat meningit oli jostain syystä squattikeikoilla, joissa virta tuli tyyliin jostain niinku pienestä generaattorista. Ja kierrettiin tosiaan Suomeakin sitten jonkin verran aluksi, että päästiin Kajaaniin asti. Yhtye keikkaili ahkerasti ja vuosi 2005 oli kultainen keikkavuosi. Tuolloin bändi esiintyi myös Ääniet Vimma bändikatselmuksessa. Vaikkakaan sieltäkään ei hammenväkeä lähtenyt mukaan, niin oli aika julkaista uusi albumi Chaos Theory. Joo, eli 2005 me osallistuttiin Ääni ja Vimma bändikatselmukseen ja siellä me sitten vedettiin se 12 minuutin setti. Meillä oli siellä tuomaristossa, olisiko siellä ollut 3-4 henkilöä, mutta yksi heistä jäi eniten ehkä mieleen, koska hän sattui olemaan Hybrid Childrenin Jasse. Ja sulla on vissiin... Mullahan on siis Jassen kommentitkin vielä tallessa. Eihän me siis pärjätty vuonna 2005, mutta katsotaan mitä Jasse on sanonut. Yhteen soitosta. Hyvin fudaa, ei mitään häikkää. Laulutkin hoituu mallikkaasti toisen kuin valtaosalla nuoremmista pumpuista. Henkilökohtaisista taidoista kaikki jees, rumpalikin reippaasti keskitasoa napakampi tässä. Siis Petelle kehoja, Jukkahan ei ollut syntynytkään vielä tässä vaiheessa. Ylipäätään Jasse niin kuin tuntui dikkaavan. En tiedä mitä nykypäivänä ajattelisi. Mutta mehän ollaan sitten lopulta päästy jopa jakamaan lava hypäreiden kanssa, että ei nyt ihan paskaa varmaan. Mennään katsomaan mitä Jasse sanoo tänä päivänä meistä. Sen mä muistan ekan kerran näin Äänessä ja Vimmassa, mä olin tuomarina siellä ja ensin muistan mä selvittin, että vittu, että on kyllä helvetin leimi nimi. Niin kuin oli. Mä olin, että ei vittu, tää ehkä vaihtoo. Oli joku keikka, mä oltiin Päkkärillä soittamassa. Silloinkin jäi keikka välistä. En katsoa kyllä biisiä. Yleensä täällä on demoja myytävänä, mutta tällä orkesterilla on oikeasti myynnissä Lame Duck String alushousuja, missä lukee tässä Lame Duck. Vuoden 2005 tienoilla myös valtakunnan media ja suosikkilehti noterasi Lame Duk -orkesterin oman stringimalliston. Rohkeiden eroottissävysteiden pikkuhousujen kokoelman ne jalassa, niin Matin kyllä lähiöpupeissa kuin Mäntässäkin reisimajoitus oli takuu varma. Se oli tämmönen kuin oudommat fanituotteet, oli se artikkeli. Se oli niin kuin, olisiko se ollut Metallica vai Tapparan joku Wunderbaumi.
ja jotain tällaisia. Ja sitten se oli meidän stringit. Mutta suurin tunnustus tuli siitä, kun meillä oli sinä aikana oli vielä MySpace, mikä oli tosi kova juttu. Meillä oli siellä semmoinen amerikkalainen naispuolinen fani, joka lähetteli Antille alastonkuvia itsestään. Ja se tilasi mun mielestä levyn. Mutta me lähetettiin sille vielä ylläristringit. Sitten pamahti uusi sähköposti laatikkoon ja siellä oli valokuva tästä naisesta alasti, mutta meidän stringit jalassa. Kaikki oheistuotteet menestyy paremmin kuin tämä meidän bändi. Siinä vaiheessa tuli semmoinen, että nyt voidaan lopettaa ihan hyvin, että nyt on tissit nähty. Vuosi 2007 toi tullessaan Dickiesin kun Tonight for Rolling with the Punches. Kyseinen kappale voitti Yle X nuorisokanavan Demoskaban. Yläksällä oli himotuimmat äänestys tällainen, niin kuin, jossa yleisö sai äänestää kaikista siellä soivista biiseistä. Top 20 tai jotain tällaista sen hetken niin kuin kovimpia hittejä. Ja siellä oli Tomi Metsäketo ja Sirke Salo oli siellä. Siellä joku Kirka oli sellista. Kirkat ja muut niin kuin sen 2007 vuoden kovimmat hitit silloin. Ja tosiaan mekin nostiin sitten äänestyksen kautta sinne himotuimmat listalle, muistaakseni numero 15 tai jotain tollaista. Lame Duck ja kappale Tonight, viime viikon X-ryhmän demovoittaja, nousee himotuimmat listan sijalle 17. Vahvan nosteen jälkeen orkesterin jäsenet turhautuivat ja pojat keskittyivät enemmänkin internetin pornografiseen materiaaliin. He viettivät Tobin hiljaiseloa, mutta halu palata studioon oli kuitenkin kova. Tuli! Keikkailu kutsui jälleen. Suomen lavat oli nyt nähty ja idän halpa viina ja eksoottinen kulttuuri vetivät puoleensa. Vuonna 2011 Baltian minikiertue sai luvan startata. Kyllä siinä aina välillä unissaan palaa. Tuolta. Se oli kuitenkin Tallinnan pääkatu, joka oli siis tulvi ihan täysin. Ja näytään meidän osasto. Moro, kamat sinne mestoille. Toskin olisi semmonen, että jos me oikeesti me oltais oltu fiksu, me oltais otettu ite niitä semmosia loisteputkien sytyttimiä messiä, niin nytkin meillä olisi valot tuolla backerillä. No näin se menee. Siis alakerrassa on hyvin tilaa, mut siellä ei valoi. Siellä pitää avaa vaan niinku vessaovi auki ja se on backer. Siellä ilmastointiin sun pitää avaa pakasti, niin se tulee vähän happeja. Jos tulee kylmä, pistetään uuni päälle. Paras hetkihän sillä koko turneella oli varmaan, että sitten me lähdettiin vetää vielä akustisilla sinne Riikan kaduille. Paljon unitunteja kerty? No nopealla laskulla ehkä 5 tuntia muutama. Yhteensä 2 yössä? Ihan tarpeeksi. Tässä ajetaan autoa sitten sillä meiningillä tässä. Keikkailu ei vieläkään tuottanut tulosta naisrintamalla, joten Mika ja Antti perustivat akustisen sivuprojektin, jonka avulla he rupesivat heruttamaan öisillä Helsingin kuumilla kaduilla. Street Madness on siis meidän termi mun ja Mikan akustisille katuvaltauksille. Pizzalista,
pizzalista tehty Matinkylän legendaarisen pizzerian templateillä. Ja meidän pizzat on kovereita, kebabit omiin biisei. Se on laminoitu lappu, lyödään käteen, jos sä tulee ohi, ja sit sä voit valita biisei. Jengi on jäänyt siihen kuuntelemaan, joonut kaljaa siinä, tilaillut biisei, ja sit jotkut on ollut se, että lähdetään jo baariin, ei kun vielä pari biisiä. Se on yksi syy, miksi toivoisi, että Suomessa olisi vähän pidemmät kesät. Moni 90-luvun nuori muistaa orkesterin Juustopäät. Lame Duck halusi kunnioittaa tätä suomalaisen viihdemusiikin unohdettua helmeä saadakseen hieman mediahuomiota. Meillä oli silloin, me tehtiin Juustopäät yhtyeestä tämmönen coveripotkuuri. Juustopäät. Pakko tehdä niinku julkinen vetoomus. Juustopäät comeback. Yksi keikka edes. Ja 2012 me sit lanseerattiin tää meidän Juustopäät comeback. Kampanja. Eli soitettiin joka keikalla Juustopäitä ja yritettiin saada sitä kautta sitten viestiä perille, että Juustopäiden pitäisi tehdä comeback. Hyvältähän se tuntui, että se meidän juttu on joskus jollekin merkannut jotain, että arvostan. Vielä ei ole Juustopäiden comebackia kuulunut, mutta katsotaan mihin tämä vielä johtaa. Mehän ollaan oltu vaan tauolla tässä näin, että eihän sitä tiedä. Sähkö on vielä munissa, niin voihan sitä koittaa. Katsotaan. Pete yhtyeen vanhimpana ja vastuullisimpana oli jo perustanut perheen ja odotti toista lastaan. Aika alkoi käymään vähiin, joten vuoden 2012 lopulla hänen oli aika lähteä. Näillä muistosanoilla orkesterikumppanit muistivat Peteä. 9 vuotta, 4 julkaisua, 70 keikkaa ja ties kuinka helvetin monta kilometriä samassa autossa Peten kanssa jättää hieman haikean olon. Kiitos näistä vuosista, ystävä hyvä. No, sitten tietysti päästään siihen surulliseen, mutta ehkä myös iloiseen hetkeen, riippuu keneltä kysyy, että päätin lopettaa. Tuossa syntyi tosiaan aika yksi lapsi ja sitten meni aikaa ja tuli toinen lapsi kuvioon ja jotenkin en mä tiedä, mä oon semmonen kaveri ehkä, että mä en halus silleen puolinaisesti tehdä mitään asioita, että mieluummin sitten kuitenkin omat lapset tarvii itseään eniten tässä maailmassa. Ehkä se siinä vaiheessa, kun Pete lähti, niin oli vähän tyhjä olo. Niinkin naivisti ajatellut, että tää bändi on ikuinen ja me soitetaan tän nettijätkien kanssa hautaan asti. Se oli hankalaa ja sitten jotenkin totta kai nousi erilaiset tunteet, oli niinku hirveä vitutus ja kaikki tämmöiset, että loppuksi nyt tää hauskuus. Me 9 vuotta kuitenkin soitettiin samalla kokoonpanolla. Ehkä siinä vaiheessa vähän tuli epäuskon tunne, että niinköhän tää tällä tavalla jatkuu, onko tää akustista tästä lähtien niin. Tosi vaikea samaistua, kun itsellä ei ole lapsia, eikä varmaan saakaan lapsia koskaan. Toivottavasti. Se, mitä Lembrakista jäi käteen ehkä päällimmäisenä, niin varmasti oli semmoinen oma kasvuprosessi. Niin kuin näin, siitä on kuitenkin aikaa vähän joku hommat jäi taakse, niin ehtinyt puntaroida silleen. Ja tietysti ihan viimeisimpänä se lopettaminen ja se päätös, niin ei se helppo ollut. Että Lembrak on silleen jollain tavalla vielä mun sydämessä ja mielessä silleen, että sanotaan, että mä mun pojalla aina välillä lauleskelen jotenkin meidän biisiä stemmoja iltalauluksia jotain tällaista. Yhtye alkoi saman tien etsimään uutta rumpalia. He koessoitattivat tusinan ehdokasta, mutta se oikea löytyi lopulta oman bändin keikalta. Kun Pete ei päässyt soundcheckiin, niin samalla keikalla soittaneen Breaknekin rumpali Jurkka tuli mukaan kuvioihin. Jukka tuli mukaan kuvioihin. No siis musiikillisesti mun herätykseni alkoi tuolla 2000-luvun alkupuolella. Oliko sun silloin death metal aikoihin moppitukka? Oli. Kuin pitkä piiska sulla? About näin pitkä. Jos mä mossasin, niin mulla tuli aina niin kuin hirveä kipeäksi niska. Mika sitten soitti mulle ja kysyi, että voisitte tulla tuuraamaan meille nyt parille keikalle. Ja mä sitten siihen saumaan
niin kun ajattelin, että no, tää on ehkä vähän huono just, että mulla on tulossa nyt vähän muita keikkoja ja tällaisia, mutta sit mä jäin tavallaan miettimään sitä. Ja sitten myöhemmin, kun nämä isommat keikat oli hoidettu pois alta, niin sit mä vähän niinku palasin asiaan. This is the best coffee in all of this fucking planet. Se oli tosi vaikea prosessi ja me ei löydetty semmoista tyyppiä, se ei ole vaan se soitto, vaan se on myös tää niinku tämmönen huumori ja sosiaalinen kanssakäyminen ja kaikki tämmönen, mikä siinä vaikuttaa paljon. Että kyllä. Kiitoksia vaan. Kiitos. 10 vuotta on siis takana. Se on ollut aika hurjaa kyytiä toi 10 vuotta. Lame. Tuleeko siitä niinku semmonen laiska fiilis vai onko siinä niinku semmonen hyvä energia? Sanana jännittävä. Se pitää semmosen niinku arvoituksen sisällä. Ei muuta kuin paljon onnea 10-vuotiaalle Lame Duckille. Lame Duck räjäyttää. Siksi tämä bändi on varmaan pysynyt 10 vuotta kasassa, koska me ollaan soitettu musiikkia, jota me myös kuunnellaan ja me tykätään tehdä tällaista musaa. Kyllähän se nyt ihan totaalisen erilaista sinänsä on, mitä se oli silloin ensimmäisellä levyllä. Mutta kuitenkin se sama juttu, mistä me digataan ja mitä me ollaan haluttu aina tehdä, niin siinä me ollaan pitäydytty ja tullaan pitäytymään jatkossakin. Tähän päättyy 10-vuotinen tarina Lame Duck, Lame Duck -orkesterista. Minä olen Jiri-Matti. Kiitos seurasta ja hyvää yötä. Yes.